Meillä on tässä huolto vielä käynnissä ja itse kuljettajaa täällä naksuttaree pyöräputtaja kiinni. Ja me tehdään tää huolto tässä nyt loppuun, tarkistellaan ja tsekkaillaan. Vähän oli pyörän laakereissa, kaikissa pyörissä nyt tuntui laakereissa vähän väliä. En tiedä, katsotaan joudutaanko vetoakseleita vaihtaa vielä tossa sitten iltahuollossa kenties tai muuta. Jos ne nuo takapyörä vetoakselit, että ne rymppiholkit on irronnut sieltä ei tässä oikeastaan minä otan kohta vaikka Matilta sit vähän lisää kommentteja, kunhan tästä vähän meininki rauhoittuu. Niin. Palaat. Kipo oikeastaan. No niin. Siitä kaksi ekaa pätkää ajettu, niin siitä vähän kommentit. Ykkönenhän tuli aika kivasti. Oli kiva ajaa. Aina että kypäräpuhelin yksikkö rupesi temppuilemaan jossain vaiheessa, niin aiheutti sulle vähän lisää hommia sitten. Mikrofonin adapteria piti pitää käellä kiinni ja kääntää toisella käellä vaan sivuun. No sitten sä sille jotakin tein, niin sehän rupesi pelaamaan. Sinähän tuli niinku omasta mielestä ihan hyvä aikakin ykköselle, että joo. Ihan hyvin meni ja tuo yleisöpyöritys oli kyllä ihan hauska yli 90 tulot, kun se on aina tuossakin tuli vaihemissi, niin siinä vähän sitä aikaa. Sekunteja hukkuu. Aikaa hukkuu, mutta lähdetään taas tuonne mehtäpätkille ja koittaa. Yksi takapiikki oli, mitä yritit kakkosella mennä, niin ei jaksanut lähteä tuossa yleensä pyörityksellä. Sitten yksi semmoinen jyrkkä mutka oli, kun koiti laittaa ykköstä. No eihän se mennyt, niin vauhti melkein toppasi. Sitten oltiin pöperöllä ja me sitten jäi sutimaan siihen. Ja kyllä. Pikkasen ei huollossa nyt keretty. Meillä on takapyörän laakerissa tuntuu pieni välys. Miksi on sinne tullut? En tiedä. Joo. Pitää nyt toivoa, että se kestää iltahuoltoa, että saadaan keskityttyä siinä sitten pelkästään tuohon takapäähän, että saataisiin korjattua se. Niin. Jos sillä nyt jotakin on, millä mahetaan jotakin. Niin, kyllä. Että onko siinä sitten joku... Vai onko siellä normaali ladan käyntivälys sitten? Niin. Voi olla ihan normaali tilannekin. Voi kyllä olla, mutta... Voi olla myös jotain outoa. Niin. Kilometriähän tässä on huoltoa vielä. Vielä on aika paljon, mutta... Koitetaan mennä sitten. Jos se sen takia jää kesken, niin me päästään kuitenkin huomenna jatkamaan. Niin, kyllä. Katsotaan sitten tilanteen mukaan. Kyllä. Mutta toivotaan, että se nyt ei porsis. Kyllä. Lähdetään ajamaan omaa vauhtia. Tuntuu ihan kivalle kuitenkin. Kyllähän se olisi sitä sekuntia saatavilla tuolta suorilta pois, jos olisi se Evo 3 esimerkiksi keuloo, niin olisi se silleen tuo ajasta lähtisi, niin kuin ykköseltäkin lähtisi ajasta pois, kun saisi suoralla sitä kelastua vauhtia eri tavalla. Kyllä. Siihen pitää olla tyytyväinen, että ihan hyvin. Joo. Yleisöpaikoissa vissiin onnistui tulla poikittaa, sillä on videota tullut, että onnistui. Ei kyllä välttämättä nopein tapa, mutta näyttävä. Kyllä, joo. Ja toi tässä tää yleisöpyörityskin, niin 4 pyörää kävi kuulemma ilmassa siinä hypyssäkin, että niin. Ei ihan mennyt mummoilukseksi. Niin, kuuluttaja erikseen mainitsi sen. Joo. Ja kuulemma tuolla on hyvin kovasti ollut Ralli SM:n sivulla seurannassa meidän auto, että se on vaan positiivista. Kyllä. Niin, No ei mitään, me lyötiin vähän toista rengasta eri renkaat alle tuossa huollossa, vähän kierrätetään näitä meidän renkaita ja ei siinä oikeastaan, normaalit tsekkailut sitten tietenkin ja vähän tosiaan niitä laakereita ja muuta ja nyt se on siinä, kohta lähdetään jatkaa matkaa, tässä ihan hirveesti on aikaa. Ja seuraavaksi mennään lisävaloilla. Niin, lisävalot on keulalla täällä ja ne saatiin tässä huollossa nyt keulalle ja tosiaan niin ei mitään, lähdetään sitten tästä 3 EK:ta kohti ja katsotaan miten tää homma lähtee tästä etenemään. Ei muuta kuin kiitos taas seuraamisesta ja
Morjens. Ali.